Hello, tänään on lauantai, 2. huhtikuuta. Ihanaa toukokuuta kaikille. Vähän ihanaa, kun on toukokuu. 2 kuukautta. Mitkä? 2 kuukautta kesäkuuhun. Wow. Ja mulla on taas tänään tapahtuu kivaa juttua. Mä menen sinne mun työkaverille tänään. Ja mä menen laulaan sen biisin. Vitsi, toi mun peili on likainen. Se on kauhean likainen. Hyi. Mut joo. Mun pukua. Mun vaatetus on tänään tällainen. Mulla ei mitään harmaata aavistustakaan, mistä tää mekko on. Mutta tää on aika kiva. Mä pistän tähän päälle vielä pitkähiäisen paidan. Mulla ei varmaan tämmöstä mustaa, mutta ei se haittaa. Mut joo. Mulla on aika joulu siis mielis. En ole tekemässä mitään jouluvideoa enkä mitään, mutta mä tykkään tästä punaisesta mekosta. Tää on niin kiva mekko. Mut joo, anyways. Mä olen menossa nyt mun työkaverin luokse tänään, niin okei, mä oon nyt tullut tänne mun kaverin luokse, mun työkaverin luo, ja mä tulin jopa oikeaan paikkaankin. Nyt tapahtuu kivoja! Mä oon täällä mun työkaverin luona, että mä tupeen nyt laulaa mun biisin! Mä oon niin innoissani. Rap. Se on purkissa. Biisi on siellä. Mä lauloin ja sitten mä menisin ruveta nauraa, mutta en mä sitä naurannutkaan, koska niin pystyin pidättelemään niinku bro. Mut joo, tää on ihana tää biisi. Tää on niin ihana. Mä olin vähän kriittinen, mä varmaan 5 kertaa lauloin sen ehkä. Et mä olin tyytyväinen itse. Vaikka tuommoinen työkaveri oli silleen, että tää on hyvä, mutta ei. Minä ei. Ei. Mä halusin päästä sen ihmisen niinku silleen niinku, you know. Okei, kello on aika paljon ja tänään on 25. päivän 4. Ja nyt te jäätte seuraavaksi kuulla sen mun oman biisin, jonka on siis säveltänyt minun serkkuni Heikki, ja mä olen sen sanoittanut. Ja sitten minun rakas työkaverini, josta olen tässä paljon puhunut, niin Sini on sitten sovittanut tämän biisin. Ja tää on siis valmis, tää on siis tehty vuonna 2000 jotain, en nyt muista ihan tarkalleen, mökillä. Vein siis serkulleni, siis oltiin mökillä, ja annoin serkulleni ne sanat. Ja hän sävelsi sen, ja siitä se sitten lähti. Ja nyt se on muokattu uudestaan, se biisi. Ja tässä seuraavaksi saatte kuulla biisin pienoinen. Toivottavasti tykkäätte. Ja ei mulla muuta, kun subscribe, tykkää ja kommentoi. Oikein. Nyt sitten kaikille. Bye bye! Tunnen ikävän sisälläin, sydämeni on allapäin. Olen yksin, en sua enää näe.
kaikki piti päättyä. Minä pienoinen, koin mä eilisen, kun sä oven suljit ja pois kuljit. Mutta tiedän sen, sua unohda en milloinkaan, milloinkaan. Sun sanas pyörii mun mielessäni. Mut kun sua en mä näe.